Mä tässä ajattelin, että tää on vähän tehokkaampi puhaltaja, niin mä puhallan tämän erään alueen tästä niin lämpöisesti. Tuo ulkona niin helvetin kylmä, niin... Täällä on jotain 5-6 astetta pakkasta ja lunta on aika paljon, mutta kun mä pistän tän tuohon... Niin on paljon mukavampi täällä ulkonaakin nyt. Ja verta joudun tähän näin. Ulkonakin on paljon mukavampi olla, että tulee lämpöisempi tänne ulos. Mutta mä en tiedä sitten, pistääkö mä tuolle täydelle teholle. Täällä voi liian äkkiä sulla on ollut mätä. Pistää vaan täydelle teholle, me voidaan katsoa ruskettuakin tässä samalla. Niin. Joo. Katsotaan 5 minuutin päästä uudestaan. En kato, huomenna lukee tuossa Lestijärven Sanomissa tai viikon päästä, niin tullut semmoinen niinku... Mikä tää on? Niitä luontoilmiöitä. No, lämpötila on noussut yhtäkkiä 5 astetta ylöspäin. Kasvihuoneilmiö. Sanoiko Oskukin? Anno, te ootte ihan hulluja. Tää ei oo kasvihuoneilmiö, tää on tämmönen lämpöpuhelinilmiö. No tää on lämpöpuhelinilmiö, juu. Joo. Kohta, vittu kohta, tässä meillä on satana palmuut ja sitten hula hula tytöt tanssii. Oi, kyllä kuuma on. Hula hula tytöt tanssii ja havana sikaria poltetaan. Ja... Juodaan kuumaa litrelaista. Kyllä, ja sitten jotain kelakkaa juodaan. Meillä on aurinkotuoli, kannetaan kohta tähän pihalle. Ja... Lyödään toi notski kohta tuosta palaa. Ja... Joo. Tästä on nämä lumet suurimmat. Mä veikkaan, että kyllä ne tästä varmaan 20-30 metrin etäisyydeltä sulaa nämä lumet tästä pois. Katsos nyt, meillä on tuolla panteri, musta panteri täällä. No niin, no. Viirakosta haettu panterikin jo. Joo. Se oli vähän erikoinen panteri, se on tämmöinen vilkkuva kaulapantakin. Kyllähän se lämmintä puhaltaa. Joo.